Moikka, tässä taas PBBstä päivää, iltaa tai yötä. Milloin katsotte tätä videoa? Niin, me ajateltiin semmoista niinku jouluversio. Tai spesiaalia. Niin, jos te haluatte, me tehdään. Jos kommentoikaa mitä te haluatte. Joskus voi tulla näitä pelivideoita. Ihan mitä vaan. Paitsi ei mitään tyhmää. Ellette te niin halua. Ja sekin on ehkä. Niin. Ja videoita tulee vähintään yksi 2 viikossa. Me aloitettiin tää kanavan tekeminen keskiviikkona. Eli joulukuun 18. päivä vuonna 2013. Kyllä. Niin, että jos me voidaan, meille tulee enemmän motivaatio, jos te subbaatte ja katotte ja liketätte. Ja kertokaa vaan kavereillekin tästä meidän videojutusta, jos haluatte. Ja jos tulee oikein paljon subbaajia, paljastamme oikean äänemme. Ja jos tulee vielä enemmän, niin ehkä jopa naamatkin. Ja sitten kyllä ehkä teemme fanipostin. Ja ehkä joskus nettisivut, jos tulee hirveästi. No, mutta se on hyvin epävarmaa. Tässä on tässä nyt tää kaikki tällä kertaa. Sinne vaan hyvää joulua ja hyvää joulua ja kiittää. PBB kiittää, kuten hän sanoi. Heippa!